Oi oi. Hyvää huomenta, Meksiko. Tää on tulossa lämmin päivä. Kello jotain 9 ja täällä on ihan sikakuuma. Okei, eli kohta pakkaillaan tossa ja lähdetään sitten tien päälle. Tänään pitäisi saada kuvattua paljon matskua täältä. Hyvä päivä tulos ehdottomasti. Ehkä mä näytän nopeasti teille tuon meidän kämppä. Katsotaan sitten, ei ole pimeä. Meillä on kassu pakkailemassa. Voidaan. Tässä on meidän vessa. Tsemais. Tsema pesee siellä hampaita. Täällä oli meidän suihku. Damn, people in Finland are gonna be so excited to see that. They've never seen any of this before. Siellä on Andrew valmistelee. Hey! You guys don't have me in Finland. Mut kassu, nyt me valmistaudutaan lähtöön. Nimittäin. Tästä päivästä tulee aika huikea. Mut mä lopetan tähän, kassu aloittaa vlogi. Kato, mä pistän just pois päältä. Jatketaan, kun me ollaan perillä. Meillä on vähän koti-ikävä täällä. On, me ollaan Meksikö. Me ollaan ihan toisella puolella maailmalla. Stoppi Meksikon puolella, tämmönen pikku dyy. Taas, en mä tiedä, jäädäänkö täällä? Varmaan jo. Mä jäädään. Kyllä ainakin muutamat klipit otetaan täältä, vai mitokas? Joo. Dude, these are just like Cali fries. They have the same with pastor. That's pastor. No niin, ensimmäinen meksikolainen ravintola. Otettiin pikku stoppi tänne sessareiden jälkeen. Katsotaan mitä tulee. Ai. Mä otin tälle sen juusto, kana, paprika, pekoni, sipuli, sekoitus, systeemi. Tää on 5x5. Vähän tulista. Oikein hyvä. Täytyy sanoa, että jos tuutte Meksikoon, niin kannattaa maistaa tällaisia, koska tää pikku foliokippo, niin tää oli niinku aivan täydellinen. Erittäin hyvä. Noin kuusti paikallinen. Mä veikkaan, että tää voisi olla tällainen niinku paikallinen herkku. Tosi hyvät maut ja niinku tosi aivitsi. Ja sit kun täällä on silleen, että sä lisäät guacamolea sinne ja salsaa sinne ja kaikkea tommosta, niin se tekee siitä niinku lisämakua siihen. Okei, nyt me tultiin seuraavalle spotille, nyt on syöty. Mä oon unohtanut sanoa sen, että tämähän on tosiaan itse asiassa, tää on 10. jakso, eli tää on viimeinen jakso näitä meidän reissu vlogeja täältä. No niin, tuolta ruokapaikasta sanoa sen vielä,
Et siis kun me syötiin, niin siis meitä oli 7 ihmistä. Me ostettiin juomat ja safkat ja kaikki maksoi 600 pesoa. Ja 600 pesoa on niin kuin semmonen 30-35 dollaria, eli vähän vajaa 30 euroissa. 7 hengelle ravintolasafkat ja juomat siihen päälle. Täällä on ihan sikahalpaa, enkä mä muuta voi sanoa. Ihan huikeeta. Mikä spotti, saatana! Siis mä oon niin stoked, että mä tukeudun kohta tähän jäätelöön. Katsopa taakse, mikä näköala. Mitä? Kato, mikä täällä on. Siellä on vesiliukumäki meille. Siellä on hyppyri, ponnistuslauta. Kaikki. Minkä alukko pääkki? Joo. Editoin. Huhhuh, mikä spotti. Eikä oteta täältä vähän klippenderuksia. Ei tässä voi. Ei tässä voi. Ei voi. Mies ei voi käsitellä. Kassu, minkä sä ottaisit tästä? Olisiko tää sun se, niin kuin, se kuppi, mistä tykkäisit juoda aamuteen? En mä nyt itsestäni puhu. Mä vähän ihmettelin, että mikä tää on? Ai tää? Joo. Kassu, paljon. The first one. You can feel it. Minä rakastan margaritas. Minä rakastan margaritas. Otettiin Kassuka tällaiset margaritat tästä. No, Andrew osti tollasen ponchon. Hei, kippis. Kippis. Kippis, bro. Kippis. La bufadora. That's how it's called. La bufadora, huh? Yeah, a lot of people come here to see the water crashing under the rocks and seeing like all this water coming out. Yeah. And they just like to see that. And all these people just come here because there's always a lot of people. Okay, okay. And it's like the best one in the world. Mm. There's only two. Oh, others in the world. Okay. Yeah, okay. So it's really like special. Special. Yeah, really, yeah. Really special. Okay. You're about to see like the best one. Mm. There's only two, and he says there's one in Japan, and the other one is here. Oh. It's like the biggest one. Okay. Okay. Siis tää on ihan älytön paikka. Täällä ei ole siis hirveästi, niinku turisteja. Tää ei ole semmonen niinku ihan täynnä potkulaita. Tuolla on GTA-taulu. Churros, the best churros in town. Hey everybody, sample. Churros de Blojo. You come this place. Yeah. Piñas churros. Piñas churros, you got it. Yeah. Nää kauppaajat on niin hullu. Nää on kunnon myyntimiehiä. Meillä jäi kesken, siis me ollaan menossa semmoselle turistinähtävyydelle, mitä on vaan 2 maailmassa. Yksi Japanissa. Joo, yksi Japanissa ja yksi täällä. Okei, nyt ollaan tultu tänne mestolle. Mä otan tästä tämmösen pienen, kuunnelkaa ääni. En tiedä, tää on taas tuplavlogaus menossa. Siis tää on ihan sairas. Tää juo margariittaa ja nauti tästä. No mulla on margariitta pitäjä. That's insane actually. That's insane. Tää päivä on ollut niin siisti. Tää on mun viimeinen vlogi. Tää on mun viimeinen vlogi tältä reissulta. Ja kyllä tää on ollut se arvonen. Paraskin. Tää on ollut sen arvonen. Tuolta. Iskä ja äiti, eiks oo siistii? It's like raining over here. It's like raining. Para llegar aquí son como... Se vuela como 4 días, bien, 5 días. Pero fíjate que yo estaba ahí en los cabos ya. Yeah, you get... Vesikielellä ootan tässä.
niin, siinä on niitä aitoja, aitoja takoja. Näyttää sika hyvää. Kyllä. Tää kaveri on seurannut meitä joku Wilson. Kunnon katukoira. Huikea kaveri. Mun pitää varmaan antaa sille vähän mun omista takoista. Mut nyt ollaan aidon äärellä. Tässä on oikeesti aito katukeittiö, aidot takot. Koirat kattomassa, seuraamassa. Hyvää musiikkia ja oikeesti tosi hyvän näköistä. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Tää on mun kaveri. Hyvä kaveri. Okei, ihan sairasta. Mä otin 5 takoa. Näitte, mulla oli aika hyvin safkaa. Mulla makso 30 pesoa kaikki. Eli se on niinku... Se on niinku $2. Vähemmän kuin 2 sekeä. Se on niinku euro 50 melkein. 5 takoa. Kelatkaa. Tää on se hinta, mitä sä maksat, kun sä syöt täällä ravintolassa ja otat vähän sitä hyvää, sitä aitoa takoa. 5 takoa, 30 pesoa. Okei. Okay. Oho. Noniin. Enpä ajatellut, että mä oisin tehnyt mun. Tän reissun viimeisen vlogipuheen meksikolaisesta vessasta. Täällä ollaan. Nyt ollaan tosiaan tullut toiseen hotelliin. Ja tää on viimeinen vlogi tältä reissulta. Ollut kyllä aika mielenkiintoista. En oo ikinä tehnyt joka päivä 10 päivää ajan videota YouTubeen. Nyt on tääkin koettu. Aikamoista seikkailu on ollut kyllä tässä ja vähän on saanut kikkailla, että on pystynyt pitää tän aina tälleen niin kuin ajan tasalle, että on pystynyt editoimaan ja uppaamaan sitten teille tuon videon tuonne YouTubeen. Täytyy kyllä sanoa se, että jos sulla on mahdollisuus lähteä kiertämään maailmaa, näkee uusia maita, näkee uusia ihmisiä, niin mene. Kyllä siis se on ihan fakta vaan, että kyllä matkailu avantaa. Kiitos kaikille, ketkä on katsonut näitä vlogeja. Ollut ihan huikea nähdä kaikki kommentteja, mitä te olette laittanut. Se on ollut mukava aina lukea päivän päätteeksi, että mitä kaikkea te olette kommentoinut sinne. Toivottavasti näistä vlogeista on ollut jotain hyötyä, iloa, ja toivottavasti olette tykännyt katsoa näitä. Huomenna lähdetään takaisin San Diegoon. Ollaan pari päivää siellä, käydään ehkä Los Angelesissa ja sitten lennetään takaisin Suomeen. Täytyy sanoa, että Meksiko on kyllä ihan huikea mesta. Paljon kuulee aina tarinoita, että Meksiko on hirveän vaarallinen ja kaikkea, niin mä en ole kyllä nähnyt mitään. Mä voin sanoa vaan pelkkää hyvää. Tänäänkin oltiin hengailemassa tuolla paikallisten kanssa. Otettiin yksi semmonen kunnon blokki haltuun sieltä. Sieltä tuli kaikki naapurit heittää yläfemmoja ja tutustua meihin. Ja oli kyllä tosi hyvä meininki. Pitäisikö mun kysyä Kassua jotain? Kassu, haluatko tulla sanoa vlogille vielä? Tää on viimeinen juttu. Haluatko tulla sanoa jotain kiitoksia? Kiitti Helmeri. Kiitti katsojat kommenteista. Oli huikea matka. Ja oli siistiä, että olitte meidän mukana. Jättäkää kommentteihin, että mikä oli teidän paras jakso, lempijakso ja minkä takia. Mun mielestä tää päivä oli. Tää päivä oli meille paras, mä en tiedä näkyykö se video. Mutta tää oli helposti paras päivä. Mut siis tää on ollut kyllä tosi hauskaa kuvailla tätä kassanpäivää. Ja Ramka on ollut, eikö ollut? On siis tää. Koska Heba on ollut, siis mun on pakko shouttaa Hebaa siitä, että Heba joutui toissapäivän niinku editoimaan videon kokonaan alusta. Siis Heba oli editoinut videon. 3 tuntia. Joo, 3 tuntia, koko aamun. Sitten että mä herään siinä just tälleen, mä lähden tekemään mun juttui. Sitten vaan silleen, ei vittu. Sitten se katsoo, sen koko projekti on kadonnut. Tiedätkö, kun on autosave, se ei ollut autosaveannut sitä projektia. Ja Heban koko video meni. Se oli just editoinut, se just näyttänyt, kossutu kattoo, onks tää siisti. Sitten sen jälkeen se katos. Ja Heba editoi sen uusiksi jossain
tunnissa, kun on super editoin. Ja siitä tuli vielä paremmin. Jos te olette tykänneet, niin antakaa Hemmille respektiä ja kommentoikaa. Ja laittakaa tykkäysvideon. Mut hei, vaikka tää sarja loppuu, niin kassut kuitenkin tulee Mandemin kanavalle jatkossa vielä täältä meidän loppureissut videot. Eli kannattaa seuraa Mandemin kanavaa, sinne tulee matskuun. Me ruvetaan nyt nukkuu. Mä en nukku tänne vessaan varmaan. Siis se näyttää siltä. Niin näyttää. Mut hei, kiitos. Tää on vika jakso. Oli kiva, kun olitte meidän seuraavaksi. Moi moi.